No niin, moikka kaikille. Mä laitoin teille pari päivää sitten kysymyksen tonne mun blogiin, että haluatteko te nähdä mun vaatelöydöt alennusmyynneissä, niin videolla vai kuvina mieluummin. Ja video puoltavat äänet todellakin voitti. Joten mä nyt sitten ajattelin näyttää teille kaikki nämä vaatteet tässä. Ja näitä on aika paljon. Ja kaikki on H&M:ltä, koska mun ei ollut tarkoitus alun perin edes lähteä minnekään kaupoille. Mutta sitten kun mä sinne kuitenkin päädyin ja eksyin, niin mä ajattelin, että en mä nyt sitten ainakaan muihin kauppoihin lähde kiertelemään, koska H&M:ltä mä löysin todella paljon tavaraa. Jos mä aloittaisin nyt vaikka näistä koruista. Tässä mun käsissä on nyt sormuksia. Tässä on niinku kullanvärisiä ja hopeavärisiä. Ja tässä on about varmaan 20 sormusta. Ja nämä maksoi siis yhteensä 2 €. Niin kuin mä aikaisemmin jo mainitsinkin mun viime postauksessa, niin H&M:ssä on aika paljon sellaisia euron koruhyllyjä. Ne oli mun mielestä kyllä ihan tajuttoman hyvä paikka tai löytö. Ja tosissaan siellä oli vaikka minkä näköisiä koruja eurolla. Sitten mä löysin tällaisen. Tää on sellainen hiussomiste tai koriste, mikä laitetaan tuohon ponnarin päälle. Ja tässä se on tää ponnari kiinnikin. Eli silloin toi ponnariosa ei sitten näy. Tää on tosi kiva. Ja tämmönen valkoinen, mä oon aika paljon sellaisia kullanvärisiä, niin kuin tääkin on sisäpuolelta tommonen kullanvärinen. Niin on niitä aika paljon nähnyt, mutta tää oli kyllä ensimmäinen tämmönen valkoinen. Mä kyllä tykkäsin tästä tosi paljon. Ja sitten mä vielä löysin kaulakorun. Tää ei ollut siitä eurohyllystä, vaan tää maksoi muistaakseni 3 €, mutta ei ollut siis pahahintainen tääkään. Tämmönen. Tosi kiva mun mielestä. Mulla ei kauheasti tämmösiä näyttäviä kaulakoruja oo, mutta tähän mä jotenkin ihastuin saman tien ja päätin, että koska mä käytän aika paljon mustia vaatteita, niin kuin taas mulla on musta paita, niin tää sopii aika hyvin vaikka tämänkin kanssa. Ja sitten asusteista mä löysin tämmöiset sormikkaat. Vähän lähemmäs näyttää näitä. Elikkä mustat ja tällaiset rusehtavat, nämä oli samassa pakkauksessa ja maksoi jonkun muutaman euron. En muista nyt ihan tarkalleen. Mun mielestä nämä mustat on varsinkin ihan mahtavat tai tosi nätit, koska tässä on näitä strasseja, mitkä on kullanvärisiä. Ja sitten näiden kanssa sopii hyvin yhteen tää huivi, minkä mä ostin. Tää on tämmönen vähän kevyempi, tosi iso ja leveä. Tää on nytkin tässä niinku puoliksi kuvassa. Ja tosissaan voi sitten käyttää vähän keväämmälläkin. Ei ole niin kauhean villainen. Ja kun mulla on aika paljon yksivärisiä vaatteita, niin sitten tää sopii mun mielestä niiden kanssa tosi hyvin. Ja monissa mun vaatteissa on vielä ruskeita, mutta ei ole niinku kokonaan ruskeita vaatteita, niin tää sitten tehostaa hyvin niitä. Sitten mä näytän tämän paidan, minkä mä ostin muutama viikko sitten Riimaa H&M:ltä. Tää on tällaista periaatteessa kolitsipaitaa, aika ohutta neulosta. Tää on tämmönen hopean harmaa, tosi nätti mun mielestä. Näitä myytiin myös jakkuina. Ja mä kuitenkin päädyin tähän, koska tää oli vielä vähän edullisempi tää paita. Tää maksoi 10 € ja oikea hinta oli vissiin 20 tai 25 €. Eli tosi hyvä. Sitten jos tällaisella ihan peruslinjalla jatkaa, niin tämmönen rusehtava toppi maksoi 3 €. Ja sit mä ostin samalla myös tän topin, mikä mulla on päällä. Tämmönen vähän pidemmän mallinen. Ja mä ostin toppeja sen takia, vaikka onkin talvi, koska näihin tulee kyllä aika nopeasti reikiä. Eihän nyt, jos ostaa 3 € topin, niin voi nyt vaatiakaan, että siinä olisi kauhean hyvä laatu. Joten mä oon päättänyt, että saa sitten tullakin niitä reikiä. Ei se nyt ole niin iso homma sitten 2 € pistää taas uusia. Ja sitten tämmönen valkoinen paita. Ihan perus, pitkähihainen. Mä käytän tämmösiä tosi paljon. Tää on koko S ja se oli ehkä vähän turhan iso, mutta
kyllä nyt varmaan varsinkin jos käyttää niinku villatakkien tai tommosien alla, niin ei se haittaa, vaikka se on vähän löysempi. Ei aina tarvii olla niin ihonmyötäinen. Ja sitten vielä tämmönen musta neule. Tässä ei muuten mitään erikoista ole. Mä tykkäsin tästä V-aukosta, mikä tässä on, kaula-aukko. Mutta nämä napit on tosi kivat. Tässä on tällaiset, näkyyköhän ne? Näkyy. Hihoissa tällaiset napit, mitkä on tosi söpöt mun mielestä. Mutta tää on tosissaan ihan tämmönen ihan perusneule, mitä voisit käyttää ihan periaatteessa minkä kanssa tahansa. Sitten tää ei olekaan nyt ihan samaa sarjaa enää. Tää on tämmönen ihana paljettineule. Itse asiassa mä siirrynkin tälle puolelle. Tää maksoi 15 € muistaakseni, vai 10 €. Ja mun mielestä on siitä aivan mahtava, että tätä voi käyttää vähän sellaisissa virallisemmissa juhlissa. Niin kuin mä käytin viime lauantaina siellä mun serkun lapsen ristiäisissäkin. Ja sitten tää kuitenkin menee ihan hyvin jossain bileissäkin. Ainoa miinus mikä tässä on, niin tää vähän kutittaa täältä sisäpuolelta. Et koska tuossa näkyy toi paljetin nurjapuoli, niin ne vähän sit tosissaan on ikävän tuntuiset. Mut muuten tosi hyvä. Ja mä tykkään näistä on tällaiset kevyet olkatoppaukset, mitkä tuo sitten ryhtii tähän muuten aika rentoa jakkuun. Tää oli kyllä kiva vaatekappale. Sitten tämmönen neule. Ihana peike, rento neule. Tää on takaa vähän pidempi niin kuin eestä niin kuin näkyy. Ja takaa tää on tämmönen, että tää on tällaisia reikiä täynnä kokonaan. Mun mielestä tosi nätti. Maksoi vissiin 15 €. Ja mä ostin periaatteessa tämän mustan topin myös sen takia, että sitten tätä voi käyttää tämän villaneuleen kanssa tosi hyvin yhdessä. Ja sitten koska tää on tämmönen pitkänmallinen toppi ja pitkänmallinen villapaita, niin sitten ei tarvii muuta kuin leggingsit tai sukkahousut ja vaikka jotkut mustat saappaat, niin tulee tosi hyvä asu. Ja itse asiassa sitten vielä tääkin sopii niiden kanssa, tää ponnari tai hiuskoriste. Ja sitten vielä itse asiassa toi huivia sormikkaatkin sopii hyvin noiden kanssa. Eli koko asu periaatteessa tuli jo kans koottua. Sitten seuraava löytö on nämä farkut. Ihan perustumman siniset farkut, mutta mä hommasin nää sen takia, että mulla on yhdet H&M:stä sellaiset mustat stretch-housut hommattu viime syksynä ja mä oon käyttänyt niitä lähestulkoon joka päivä siitä lähtien. Ja mä kokeilin tästä mallista myös vaaleita versioa, mutta mä päätin, että koska mä oon tykännyt niistä mustista housuista niin paljon, niin ehkä mun sitten kannattaa hommaa nämä tummansiniset, niin tulee sitten ainakin ahkeraan käyttöön. Nää nyt on ehkä vähän ryppysetkin jo, kun mä käytin näitä tosissaan jo eilen, eli heti tuli käytettyä. Sitten mun viimeinen löytö alennusmyynneissä oli tää, mistä me jo hehkutinkin aikaisemmin. Eli farkkupaita, mitä olen etsinyt ja himoinut tosissaan tosi pitkään. Mutta mulla on käynyt vähän silleen, että mä oon ollut vähän myöhään liikenteessä aina. Eli koot on ollut loppu, tai sitten jo niinku 15 lähipiiri-ihmisellä on jo samanlainen paita, niin en sitten ole halunnut ostaa. Mutta tämmöistä en ole tosissaan nähnyt nyt kavereilla ja tutuilla, joten tää oli tosi hyvä vaate. Ja mä tykkään noista, tässä on tällaiset helmenvalkeat napit, koristenapit tuossa rintataskuissa ja sitten tuossa eessä muutenkin. Ja koska tää on naisten malli, niin tätä on vähän sisään kavennettu tuosta vyötärön kohdalta. Eli se vielä mun mielestä lisää sitä, että se on tosi kivan näköinen päällä, koska se on tommonen kuitenkin tyköistuva. Totta kai se on vähän löysä, mutta semmonenhan se saakin olla. Mutta todella kiva. Tykkään ihan tajuttoman paljon. Mitä muuten mä sitten ostanut? Tässä nyt olikin jo aika paljon. Mutta tykkään noista todella paljon ja mulla meni mitäköhän mulla olisi mennyt rahaa? Vajaa 100 ehkä. Ehkä 100. Kuulostaahan se niinku 100 € tosi isolta summalta tässä. Mutta sitten kun miettii, että mä sain 2 toppia, 3 villapaitaa, jakun, farkkupaidan, farkut,
tommosen normaalin pitkähäisen paidan, kaulakorun, sormuksia, huivin ja sormikkaita. Niin kyllä se on aika paljon tavaraa mun mielestä siihen hintaan. Ja nythän ei sit tarvii ainakaan mennä kaupoille enää vähän aikaa. Eli tosta kyllä riittää sitten koko kevääksi vaatteita. Yksi vinkki, mitä mä vielä annan, on se, että H&M:llä on sellaiset aivan mahtavat bootsit. Ne on sellaiset nilkkurimittaiset ja siinä on yksi solki sivulla. Sellaiset prätkäbootsin näköiset, ne on aivan mahtavat ja maksaa vissiin 25 € vai 30 tällä hetkellä. Mä en sitten raskinut enää niitä itse ostaa, mutta mä osasin jo kuvitella, kuinka hyvin ne sopis noiden uusien farkkujen ja farkkupaidan kanssa esimerkiksi. Oli kyllä todella hienot, että kannattaa ne käydä vielä hakemassa, jos ei ole jo tarttunut mukaan. Ja tosissaan Tampereella ainakin oli vielä paljon alennustuotteita jäljellä. Riihimäellä eli Riksussa ei ollut enää niin paljon. Mä siellä kävin ensin ja sieltä mä löysin ton mustahopea-kirjailun paidan esimerkiksi. Mutta siellä ei tosissaan ollut ainakaan sellaista 3/4 enää pahemmin jäljellä. Mutta Tampereelta Hämeenkadun liikkeestä löytyi todella paljon. Sinne vaan sitten suuntaamaan. Vaatteista ei sen enempää. Oli todella kiva näyttää teille niitä. Tänään mulla on suunnitelmissa lukee matikkaa. Mulla on huomenna matikan preli. Ja lenkkeillä Ellen kanssa me käytiinkin jo. Täällä on nyt ihan plussakeli. Lumet varmaan alkaa sulaa taas pois. En tiedä. Pitäisi päästä kyllä laskettelurinteeseenkin vielä ennen kuin tulee kevät, että täytyy sitäkin alkaa suunnittelemaan. Mutta tosissaan koulujuttuja aion tehdä tänään. Eilen meillä oli siivouspäivä, eli nyt ei tarvii alkaa siivota. Eli näin. Ei mulla oikeastaan yhtään mitään sen kummallisempaa ollut. Oli tosissaan kiva näyttää nuo vaatteet tällä videolla ja laittakaa kommenttia, ideoita, ihan mitä tahansa. Ja ei tarvii sitä aina olla positiivista kommenttia. Et saatte sanoa ihan niinku kritiikkiäkin noista, jos ette tykännyt. Mutta joo, ei tässä mitään kummallisempaa. Laittakaa kommenttia ja nähdään taas. Moikka!